Hän on nimittäin taiteilija Nieminen! Matapakin Nieminen! Ne, jotka eivät tiedä, niin Nieminen on ollut tällä hetkellä suhteettoman pitkällä sairaslomalla käsivamman vuoksi. Ja nyt me ollaan saatu vihdoistaan viimein mielettömän hyviä uutisia. Ja Nieminen pääsee todennäköisesti hyvinkin pian liittymään taas remmiin, paukuttelee rumpuja. Mutta sillä väliin halutaan järjestää niin kivaa jekuttelua aina Niemiselle, että varsinkin ettei kunto pääse laskee. Niin laitetaan hänet nyt ajamaan vähän autolla. Meisseli täällä! Se on siellä jo. Tämä Ford Sierra 85 2.0 ratti. Ja me lähdemme nyt Niemisen johdolla Sierralla Nevadaan! Ja teidän tehtävä, hyvä yleisö, on nostaa kädet ilmaan ja taputtaa tähän tahtiin Niemiselle. Kiitos, jopa saa.